Tervetuloa Markuksen juhannuskalastusohjelmaan. En tiedä tuleeko kalaa, mutta koitetaan nyt kuitenkin. Meillä on tämmönen sähkömoottori täällä, niin kalat ei pelästy, kun mennään tonne johonkin pitkälle. Täällä on itse asiassa merellä nyt. Täällä on ihan pikkuinen järvi. Täällä pitäisi olla kuitenkin jotain sellaisia 20 kilon ihan saatana isoja kaloja. Katsotaan, saadaanko me yhtään tossa. Kautta seuraava heitto on se, millä tulee kalaa. Tosi mä oon saanut sille jo viimeiset 20 kertaa. Että... kuulunut yhtään meille. Jäikö tohon? Tipahti tonne ja siima lähti vaan ton tuulen mukaan. Tuli sieltä pari pikkukalaa, mutta itse en sano yhtäkään. Eli aika turha reissu sinänsä. Ei olisi kannattanut lähteä kalastamaan. Joo, näin tunnelmiin. Jätetään tämä jakso. Ei muuta kuin ensi kertaan. Se on moi. Moikka moi.